Joo. Huomenta. Mä toisen lomapäivän kunniaksi piti pysähtyä taas niinku miettimään näitä perimmäisiä kysymyksiä. Missä mennään, miten mennään ja niin poispäin. Tuttikin tämmöseen paikkaan, joo. Täällähän vesilipla. Vesi virtoo, virtoava vesi. Tähän luikkaa tämä on nämä kive. Joo. Tää siinä osi sen näköistä, että tämä komia on ruska. Sen näköistä maisemmatta. Että se siinä ihan härveliä heitä. Ja vaikka joku kala. Joo. Katsotaanpas päästä, kun tätä vielä ehjänä voi. Mäis katsota tuota. Mä se eikö sitä tuo. Ei siellä kyllä kastu. Perimmäisten kysymyksien äärellä. Kaikki paitsi viehekalastus on turhaa ja äänestä päätelle matkalla jossain vähän on tota ilmastointi. Ui saakeli! Ilmastointi voimatkin lentää. Tuski on. Mikä? No niin. Reittikone tästä kohti lentää. Joo vai, taas lähin niinku ihan päästä kun nyt kävelin. Oi no. On tätä tahtoa tästä hikkoa. Ihanpa se on sen näköinen maisema, mutta saattais vaikka tuota kalakin tarttua. Pitikö hakkee härveli? Ruvetaan nakkelemaan uistimia tuonne jojen pohjalle. Kun ei täältä saa mitään muuta kuin pohjakosketuksia. Kyllä. Joo. Että semmonen tapa.